Jes, no niin, morjens taas kaikille, se olis MK täällä ja jatketaan The Legend of Zelda Ocarina of Time läpipeluuta jälleen kerran eteenpäin. Ja täällä just Creepypasta Landin kuvaamisen jälkeen, niin voidaan jo sitten tässä Ocarina of Timeissa siirtyä seuraavaan dungeoniin vaikkapa nyt, jos haluaisin, mutta mä haluan kyllä mieluummin ennen sitä hoitaa sen ainoan pienen jutkan, jota mä en jaksanut hoitaa viime jaksossa. Ja tota niin, hetkinen. Montako piece of heartia meillä nyt oikein on täydestä heart-containerista? Että jää sitten yhtä vailla. Ois ollut niin siistiä saada heart-container tohon seuraavaan ärsyttävään dungeoniin. No ja seitsemän tommosta sydäntä kuitenkin on, niin eikä se nyt riitä tällaiselle proolle. Joo, tosi proahan minä olen. Niin, viime jaksossa sain aika paljonkin asioita hoidettua. Kone reistaili tosi paljon sinä päivänä, joten siinä mielessä ihme ainakin mun mielestä, että edes jaksoin hoitaa niin paljon, vaikka mä nyt loppujen lopuksi mitään hirveetä määrää tehnyt. Mutta paris kultulaa, kolmas kultulaa, yksi piece of heart. Mitä vittua minä teen? En tosiaan tiiä. Vähän näppäimet sekoilee, kun sit pelasin Creepypasta Landia ja nyt pitää taas tottua näihin näppäimiin. No okei, ei se nyt varmaan sitä ole, mä vaan vahingossa heitin pommin menemään, koska minä haluan pommittaa Zoria. No ei vaan siis. Haluan hoitaa tämän Piece of Heart -keikan kerralla läpi, katsotaan meneekö se. Tässä on siis tosiaan ideana nopeasti, tosi nopeasti soihdulla sytyttää nämä kaikki 4 kylvästä, vai oliko sitä nyt 5? Mutta ainakin 4 sellaista pylvästä, mitkä vaan hetken aikaa pysyy päällä. Jos yksikin niistä ehtii sammua sen aikana, ennen kuin olet sytyttänyt kaikki, niin se joudut aloittaa koko homman alusta. Mä sitten periaatteessa voisi mennä ton niinku 4. pilarin luo, mikä tuossa Zorashopin edessä on, ja käyttää Dinsfireen, niin sulla on vähän vähemmän matkaa, että sun ei ihan ylös asti tarvii mennä, mut joka tapauksessa mä sain tää varmaan näyttää tosi helpolta. Mutta ekalla kerralla, kun tätä tein, niin tässä meni ehkä joku 5 yritystä tai vastaavaa, että ei se nyt niin helppo kuitenkaan ole, kunnes on saanut kokemusta siitä. Nyt tää oli kuitenkin piece of cake -tehtävästä, saatiin piece of heart. Sydän on kakku ja kakku on vale. Illuminati and Half-Life 3 confirmed. Kyllä näillä tiedoilla me mennään sitten seuraavaan dungeoniin. Ja kuten viime jaksossa vihjailinkin, niin me mennään jättikalan mahan sisälle. Taisin juuri sanoa sen noinkin, niin ei varmaan ole vaikeeta arvata, että missä se dungeon niin sitten sijaitsee oikein. Mutta jos mä muuten kattelin oikein, niin mullahan ei ole dekushildiä. Voi perkeleen perkele. Tästähän tulikin sitten vähän haastavampi keikka, koska tuolla on paljon noita Octorokkeja muun muassa, mitä vastaan me nyt vaan pystytään taistelemaan tällä deku... Mikä tän nimi oli? Fairy Slingshot, niin. Mut sekin on siinä mielessä... Mitä vittua teillä? Sekin on siinä mielessä vähän haastavampi homma, koska deku shieldillähän sä vaan pidät sitä kilpeä edessään, ne kivet kimpoo niitä päin takaisin, mutta sun pitää ampua just oikealla hetkellä Fairy Slingshotilla, että sä saat tapettua silleen ilman, että sä otat ite damagee. Et vähän vaikea selittää, mut on tosi rasittava tapella Octorokkeja vastaan millään muulla tavalla kuin Deku Shieldilla ainakin tässä vaiheessa peliä. Mutta tosiaan, jotta pääsemme tämän jättikalan mahan sisällä, mun mielestä toi näyttää kyllä enemmän jotain mutanttivirtahevolta, mutta jättikala se nyt on kuitenkin. Niin, meidän täytyy ns. Uhrata hänelle kala. Yksi Zora taisinkin tuolla Zora-domeinissa sanoa, että hän tykkää kalasta, joten uhrataan tämä, sanotaanko vaikka huvin vuoksi, sairastunut magikarppi syvän meren lordille Jabu Jabulle. Ota tämä sairastunut magikarp. Toi kyllä yhtään näytä magikarpilta, mutta... Mitä? Vittua sinä teet? Tästä ei puhuttu. Tämä ei kuulunut suunnitelmaan. Terveisin Bentley Sly 2. No ja vaan tämä kyllä kuului suunnitelmaan. Hän imi meidät sisäänsä omaan vatsaansa. This looks so gross. Niin älä. No ei, jätä nyt ehkä niin älättävältä näytä. Ainakaan mun mielestä, mutta se on mielipideasia tosiaan. Mä näytän yhden jännän jutun.
Mä en tarvitse tehdä mitään tämän dungeonin ulkopuolella, mutta jos sä haluat mennä ulos, sä voit kävellä hänen suustaan niin näin vaan. Ja grafiikoista päätellen äsken, niin me käveltiin hänen hampaitensa läpi. Nyt hänellä on suu auki, mutta mä en tiedä, jotenkin niin jonkun mielestä ehkä hauskaa, mun mielestä vähän tunnelmaa latistavaa, koska sinänsä kun ajattelee, niin se on aika eeppistä, että niin dungeon on jättiläiskalan tai otuksen sisällä ylipäätänsä. Fuck you, you stupid Octorox. Shabum on tämän kuplavihollisen nimi. Tässä dungeonissa on paljon erilaisia uusia vihollisia, joilla on tosi niin kuin hifit nimet, vois kai sanoa. Mä en keksi mitään muuta sanaa. Niin kun ottaa huomioon, että toi on kupla ja sen nimi on Shabum, niin täytyy vähänkin kredittiä sille antaa, että ne on vähän niinku enemmän miettinyt näitä nimiä, että ne on vaan antanut mitään Bubbles tai vastaavaa typerää. Tämä oli sitten nimeltä Viri, tollanen Medusa. Paavo Pesusien ei ole täällä, joten hän ei voi auttaa meitä noita vastaan tappelemisessa pyydystämällä niitä hänen haaviinsa. Se olisi kyllä jännä, jos tässä pelissä olisi oikeasti semmoinen ase. Ihan vaan Paavo Pesusienen kunniaksi. Pyydystellään jellyfishia haavilla, mutta kappas vaan, mikä se siellä on? Who the fuck are you? Tämä on Ruto, Sorjan prinsessa. Hyvin ärsyttävä. Sanotaan vaan NPC. Eli non-playable character tässä pelissä. Mitä? Sanotko sä, että mun iske kysyi sua tulemaan pelastamaan minut täältä? Tai siis niinku pyysi oikeastaan. En koskaan pyytäisi ketään tekemään sellaista asiaa. Kirjepullossa. Mulla on mitään ideaa, mistä sä puhut. Sure. Et vähän tietäkään teidän. Isäni on huolissaan minusta. Mua ei kiinnosta. Anyway. Mä en voi mennä kotiin juuri nyt. Ja sinä, mene pois täältä, ymmärrät sä? Mä lähden erittäin vammaista juoksemaan reikään. Koska olen blondi. Okei, häntä blondiksikaan voisi sanoa. Eikä edes munapääksi. Sanotaan häntä vaan rasittavaksi. Koska sitähän todellakin on. Vieläkö sä hengailet täällä? Mä sanoin, että mene pois. Mä sun käskyä tottele. Mä pärjäilen kyllä. Mä olen mennyt Lord Jabu Jabun vatsaan sisälle siitä lähtee, kun mä olin pieni. Juu, ihan normi asia. Mennään jättikalan maahan sisälle. Sillä niinku säännöllisesti silloin tällöin. Lord Jabu Jabu on hyvin outo tänään. On näitä meduusoja ja outoja reikiä ympäriinsä. Sen lisäksi mun rakas kiveni on, mutta se ei kuulu sulle. Anyway, sinä mene kotiin nyt, ymmärrätkö? Mä en haluaisi asioida sun kanssa, mutta mun on pakko, että mä pääsen pelissä eteenpäin. Oot sä niin huolissas musta? No, mä annan sulle sitten kunnian kantaa minua. Kuitenkin. Mä en lähde ennen kuin löydän sen asian, jota etsiskelen. Usko pois. Ja se asia, jota hän etsiskelee, on itse asiassa hyvin tärkeä meillekin. Ellette jo hiffaa, kun mä sanon, että se on kivi, ja hän taisi itsekin sanoa, että se on kivi. Niin mä en spoilaa sitä vielä. Mä uskon kuitenkin, että aika monet jo ymmärtää, mikä se on. Ja jaahas, tää ei sitten tepsinytkään noihin tämän Fairy Slingshot. Periaatteessa me ei siis tehdä mitään sillä, koska en mä jaksa oikein niitä Octorokkeja vastaan tapella kauheesti. Suurimman osan voi onneksi ignorata, mutta on niitäkin Octorokkeja, mitä vastaan mun pitää tapella tällä Slingshotilla. Se on oikeesti vähän perseestä. Tulette varmaan kohta huomaa sen. Koska jos musta on oikein, me törmätään kohta semmoseen Octorokkiin. Joka on pakko tappaa, että päästään eteenpäin. Mut nyt tämmönen pikkunen huone, jossa on Gold School-tula. Ja tuolla ylhäällä taisi olla jopa semmonen Fairy. Hetkinen, mikä vihollinen tää olikaan? Eikö se ollutkin se Stinger? Kyllä. Me ei kai vielä sitä pystytä tappaa, vai pystytäänkö? Nyt me pystytään tappaa se, kun se on tolleen ilmassa. Mun mielestä se on jotenkin tosi rasittava vihollinen. En oo koskaan pitänyt siitä. Tapetaan ekaks näitä kuplia ainakin jonkin verran. Nyt tää Ruto kyllä meni aika tyhmään paikkaan. Ehkä mä saan häntä niinku pois tuolta mitenkään. Siis hän meni just niinku semmoseen paikkaan, mihin mä häntä en haluaisi. Nyt! Ei perkelee! Okei, hän teleporttaa tähän alkuun sitten. Joka kerralla kun kadottaa Ruton tai jättää hänet tosi pitkään
jälkeensä tai vaikka hukuttaa tai jotakin, niin hän siirtyy aina tähän huoneeseen. Ja nyt mä en oikeastaan voinut olla feilaamatta tota tilannetta, koska hän nyt vaan... No ite tullut pois sen napin päältä. Miten röyhkee? Ota vähän vastuuta. Älä istu mun nappien päällä, hyvä nainen. You're ruining my gameplay. Ja kuten jo saatatte huomatakin, niin häntä voi käyttää aseena näitä, ei babulseja vaan. Mä en ikinä muista noiden nimiä. Näit kuplia vastaan. Vaikka näillä tosiaan on tämmöset hienot nimet, näillä vihollisilla täällä, niin ne on aika vaikeet muistaa. Et tota, sinänsä Nintendon näkemä vaiva on mennyt täysin hukkaan, ainakin mun kohdalla. Mut tota, niin. Napataas tuo Gold School tulla tälleen alkuun mukaamme, ja se taitaa sitten olla 23. tai jotain. Se on kyllä ehdottomasti sellainen skuntula, mikä kannattaa napsia mukaansa, koska kuten sanoinkin, niin tässä samalla kun kiipeä ylös, niin saa semmosen fairin, jonka voi tunkea pulloon. Ja tässä dungeonissa, vaikka sä olisit miten hyvä pelaa tätä, niin mä sanoisin, että sä kyllä tarvitset näitä fairia, koska tää on niin ärsyttävä. Ei ehkä hirveen vaikea dungeoni, mutta tosi aikaansa vievä, jos sä feilaat asioita tässä. Niin se joudut niinku... No just kuten ton prinsessa Ruton... Prinsessa! Tämä pärisö. Prinsessa Ruton kohdalla, niin... Jos sä feilaat jättämällä hänet johonkin jälkeen tai hukuttamalla tai jotain, niin sä joudut palaa siihen yhteen huoneeseen jo. Tosi aikaansa vievä on tämä dungeon, jos jotakin sanoisin minä. Mutta katsotaan nyt. Mä en nimittäin hirveästi muista tästä. Ja tää on tosiaan aika tällainen... Niinku nappipainotteinen dungioni, vois kai sanoa. Voidaan kai vissiin heittää häntä tuon päin, niin. No joo, onhan tosta prinsessa Rutosta kyllä jotakin hyötyä edes. Vaikka hän on surkee ase. Ja tälleen, niin. Okei, ei hänestä oo paljon paskaakaan hyötyä kyllä, jos muuta kysytään. Täällä on tämmönen Octolokki, on niin vitun hienoa. Mutta. Ei oo vaan mikään mun lempidungioni. Mutta. Pyrin pitämään hermoni kurissa. Tässä pitää olla aika varovainen, etten vain pudota häntä tuonne alas. Niin kävi monta kertaa viimeksi. Ja kova bungaa! Jees. Ja nyt, jos olette kiinnittänyt huomiota, niin me ollaan tässä huoneessa, missä on tuo yksi biri, eli melkein alussa. Tai ei sinänsä ole kovin laaja dungioni, mutta se niinku meet aika lailla samoihin paikkoihin ja nyt me ei saada sitten pudota noihin reikiin. Välillä täytyy mennä näihin reikiin, että pääsee tiettyihin paikkoihin. Ja pitää mennä just oikeasta kohdasta, että tippuu oikean platformin päälle. Hetkinen, tossa oli joku uusi vihollinen vissiin, mä en jaksa kyllä sitä katella. Kumpa mä nyt muistaisin asioita tästä dungeonista. Mä en voi se eksaminoida tota. Nyt kun mulla on tää ruuto mun päällä! Oh fuck! No ainakin mä sain sydämen siitä samalla ja vähän tota magic barri ylöspäin. Joo, mä en halua diilaa noidenkaan. Nää viholliset jos jotakin. Niin. On rasittavia. Watch out my dick! Electricity is running through this blue slimy thing. Mä menen vielä kävelemään sitä päin demonstroidakseni asiaa. Vitsi kun tämä Ruto on tässä. Come on. Oh god, tää tulee olemaan niin helvetillinen dungioni mulle. Mä en pysty vielä vissiin menemään tonne. Eihän. Vai pystynkö? Mä en oo nyt kovin varma. Tässä dungionissa on hyvin staattista meininkiä. No, tehdään vaikka niin, että aloitetaan tästä. Ja muistaakseni jotkut napit saattoi olla semmosia, että sä tarvit Ruton. Että on tarpeeksi painoa, kuten nyt Navi tässä toteekin, ja se on oikeastaan varmaan ainoa syy, miksi me joudutaan kantaa häntä meidän mukaan niin koko ajan, jos ei lasketa niin kuin juonen kannalta. Asiaa, mitä jos mä vaikka jätän sut tähän? Meidän pitää tappaa nämä kaikki stingerit. Ja nyt mä teen niin, että koska mä tuppaan välillä painaa noit C-näppäimiä pikkusen turhaan, väärään aikaan, niin
Niin. Laitetaan Fairy and Abottle piiloon, että vain ihan turhaan sitä vapauttele. Lähde lentämään, minä ahdistelen sinua. Alright, nyt mä sain noin hoidettua. Onhan siinä nyt niin kauan kuitenkaan mennyt. Just sopivaa kohtaa jäätiin. Pyhä kirstu nousee meidän kuninkaallisten jalkojemme alta. Silloinhan sieltä täytyy löytyä niinkin tärkeä esine kuin bumerangi. Mä rakastan tätä. Kuka Zelda-pelaaja ei rakastaisi bumerangia? Mä tain nyt tehdä niin, että koska mä en nyt oikeesti yhtään tykkää tästä dungeonista, ja koska mä olen kuvannut 17 minaa melkein, ja saa olla tämän jakson pituus. Ensi jaksossa jatketaan bumerangilla dungeonissa eteenpäin ja taistellaan sitten sähköisiä otuksia ja muuta vastaan. Niin mä metsin kannalta muuta nähdään tulevissa videoissa, olisi moni.